Joo, vähän todistuksia, 4K-todistuksia, no niin vähän parempaa laatua pitää olla. Läppäriä vähän mennään hakemaan, ihan helvetin turvallista meininkiä. En nyt haluais leijua, että PR-Mikko palaa kohta kovempana sun koskaan. Missä se tie menee? Ei voi olla hittimobiilia 4K, niin ei voi olla täytä. Tiedätkö sä vittu? Kohta on kuule 4K. No ei joku 2K, mutta kuitenkin 4K-kamera. Joo vittu. Ilmanen pysäköinti perkele. En oo aikaisemmin ollut täälläkään Prisma helvetin pysäköinti. Pääseekö täältä sisälle? Kato! No 4K. joo, 4K-meininkiä. No joo. Vittu, mitä tänne tulee? Ihan meininki kohta ollaan powerissa ja uutta läppäriä. Ei olisi 4K-läppäri, mutta kamera on. Siinä on tuo Asuksen läppäri. Asus. PR-Mikko kyntää sun vuosuja aina. Joka päivä paskaa tulee kyntistä ylös. 4K-läppäri, no ei vaan 2K. No kuitenkin. Ja aina. Joka päivä paskaa tulee. No joo, 4K-supikoira. Ihan 4K-is. Ei kun 2, ei kun mikä. Siinä näkyy kuule. Type C-tä ja vähän soundia ja vittu. Cop gamers, niin. Gamer. Ihan porvari. Maailman tehokkain 14 tuumainen läppäri. Ja porvari juotava. Porvari lää. Varmaan 4K. On se ainakin päällä. Nyt kokeillaan blingiä.